On se mahtavaa, että jo toisena kesänä putkee siellä kotona pienet tytöt ja pojat ja toki vähän vanhemmatkin pääsevät todistamaan jalkapallon arvokisakesän tuomaa huumaa. Kerran Suomen maajoukkueen näistä hetkistä jää muisto vielä pitkiksi ajoiksi. Espanja on se joukko, joka alkaa painaa päämaalle. Aleksandri puskee ja Korpela venyttää pallon alakulmasta. Siinä nähdään taas Tini ja Riikka Korpela. Tuota ei olisi ottanut kiinni, vaikka olisi käytännössä mennyt tuonne